Mä en tiedä. No niin, Puurinen Reino ja syntynyt Sortavalassa ja 16.5.1928. Mutta niin joo, me oltiin siellä Karnulassa ja siellä oli siinä niin kuin mun papan talo. Ja siellä oli näitä isän talo. Ja siinä on se talo kuvaa sitten mekkiä sinne. Ja siellähän mä se nuoruuden kanssa, ja Karmalassa kävin kansakoulua ja sitten kävin Karmalassa, sitten kävin Liminkassa, sitten kävin Pateenerlassa, Pateniemessä. Sitten mentiin takaisin Sortavallaan. Sen liittyi siihen evakkoreissuja tavallaan nuorta. Mutta siinä kun mitä mä oon syntynyt ja syntynyt Sortavallassa ja Karmalassa ja ja sitten Karmalassa kävin kansakoulua. Sitten kun sota syttyi, niin sitten lähdettiin evakkoon ja sitten kierrettiin ympäri, sanotaan näin, ympäri Suomea. Lähdettiin evakkoon, niin mentiin Uukuniemi, sitten oli Kesälahti, sitten oli Savonlinna, sitten oli Liminka, Rannankylän koulu. Ja sitten oli Pateniemi. Se oli maapaikka, papa maapaikka se oli. Maailmanspaikka. Siellähän mä olin, tietysti siellä asuttiin ja siellä töissä silloin olin. Mutta ei mä siihen aikaan vielä paljon töissä ollut. Sota syttyi, niin minkä ikäinen sä olit? Sota syttyi, niin mä olin varmaan, olikohan mä 11 vai 12. Joo. Hetkinen, kyllä se sota syttyi 39. Ja mä olin 28. Mä olin 11 vuotta. Joo. Kun sota syttyi. Ja sodan syttymiseen muistin hyvin, kun oltiin velipojan kanssa, Viljan kanssa, oltiin kaupungissa käymässä. Niin oltiin Sortavalan torilla, niin silloin tuli hälytys. Ja sota oli silloin syttynyt. Sota syttyi ihan niin aikoin. Sitten ne ajoi meidät sinne väestösuojiin, sirpalasuojiin ja siellä oltiin vissiin 2 tuntia. Oliko 3 tuntia, kyllä siellä enemmän, oliko 3 tuntia varmaan. Ja sitten se pommitus meni ohi, se kävi pommittamassa sitä jonkun verran. Mutta seuraavan kerran sitten, kun tuli se isompi pommitus, niin joutui joko 19 konetta ja ne saa sitten kirkon palaamaan. Ja sitten niitä puutaloja siitä vierestä. Ja sitten meni, se oli aamulla 9 aikaa ja sitten se meni ohi niin iltapäivällä tuli sitten uusi pommitus ja siinä oli varmaan melkein 100 konetta. Ja ne sai 72 puutaloa paloa kerrallaan. Ja sitten se, sitä sota kesti ennen oli, meitä oli kaikki isä ja sen veljet oli kaikki siinä armeijassa sotahommissa. Ja sitten se yksi veli, isän veli, taikka mun setä, se kaatui sillä kollaalla ja hauattiin silloin, kun tuli rauha, niin edellisenä iltana hauattiin Sortavalaa, sankarihautaa. Ja sitten seuraavana päivänä tuli rauha kello 11. Joo. Se oli siinä. No sitten kun se rauha tuli, sitä me jouttiin lähteä evakkoon. Eli 2 viikkoa oli aikaa lähteä pois sieltä. Kerätä kamppeet.
Sitten mä lähti. Minäkin ajoin niitä lehmiä, kun siellä palaa oli niitä 15-20 lehmää. Joo. Talvipakkaseen kaikkia. Ne meni sinne samaan virmaan, tai samaan karjaan, missä siellä oli jo niin hirveästi sen lehmiä, kun kaikki jouttiin kerää pois sieltä. Tultiin tänne nykyisen rajan tälle puolelle, Suomen puolelle. No mä olin lähettinä, mutta niin mulla siellä niin tapahtunut, mutta siinä on sota-aikana, tällaisella aikaa kun oli niitä pommituksia, niin pommisuojassa jo tulee piilossa. Olin varmaan, no niin, mä olin silloin 14, kun menin lähetiksi suorittavan sotahallintapiiriin. Esikunta ei siellä oli. Siellä oli lähettinä 2 vuotta rauhantuloa asti. Ja siihen sotahallintapiiriin kuului poliisilaitos ja sitten se maistraatti, nykyinen maistraatti, entinen läänin hallitus. Lähettinä esikunnassa. Voitko sä vähän niin kuin avata sitä? No esikunnassa oli sotahallintapiiri, missä oli niin kuin, nykyinen on maistraatti. Sen aikana oli sotahallintapiiri ja sitten poliisilaitos oli siihen samaan alaisuuteen kuulun. Mä hoitelin poliisilaitokselle, vein vankiloille ruokaa ja sitten kävin kaikkia asioita hoitin sota-aikana, mitä niitä tuli hoittu. Ei se, että rintamat, no rintamahan ei sen rintama kaukana ollut, 30 ei enää sinne vienyt. Mä olin sotilasvaltapiirissä. Niissä sotilaskirni, mitä oli. Siellä oli maistraatti ja tekno, sitten oli tuo itse, kun ne muistas tuota. Mutta siis sä oot niinku viestiä vienyt siellä maistraatissa? No mä vein tuota sotahallintapiirissä kaikenlaisia asioita, mitä tuli toimitettavaksi poliisilaitoksi ja sitten tuli se maistraatti ja kävin vähän sotaoikeudessakin ja todistajana oli siellä silloin. Ja semmoista kaikkia. No mä vein poliisilaitokselle. Joo. Siellä oli vankia aina oli näitä omia jukkailija juoppuja ja viinajuoppuja ja sitten sotilaskarkureita oli. Ja sitten oli niitä tesanttia silloin. Viimeisenä kesänä oli 3 naistesanttia ja sitten yksi mies, professori. Ne sanottiin tesanttilaksi, niin nykyinen terroristi. Joo, niille kaikille antaa ruokaa. Ja olihan siellä tietysti poliisit aina mukana, kun poliisilaitoksella oli. Olihan siellä sotapoliisia, oli ainakin 20. Ja sotilashallintopiiri, mikä oli se esikunta, niin siellähän oli niitä. Sen päällikkö oli yksi kapteeni Varhenmaa ja sitten sen varuskunnan päällikkö oli se Vorsli ja Everesti. Olisi pitänyt vaan etukäteen, mutta ei muistettu ollenkaan. Muistan niin äkkiä. Toimittelin kaikkia asioita, sotilaspiirin asioita ja postissa, kävin postin hakemassa. Aina sieltä, ei se kaukana postilta. Mitä ne sotilasomissa tulee asioita. Etkö sä joutunut joskus olemaan jossakin todistajanakin? No olihan mä siinä sota-oikeudessa. Muistat sä sitä tilannetta vielä? Kyllä, mä muistan, mulla on valokuvatkin siitä. No kerropa. Jos muistat vielä jotain. Mä olin todistajana siinä, kun ei ollut sillä hetkellä ketään semmoista sotatuomari sanoi, että kun mä olin siellä asioilla, että tuu todistajaksi, kun ei ole ketään toista nyt semmoista.
Mä en muista, mitä mä saisin oikeudenkäyntiä. Siinä oli joku semmoinen rikosoikeudenkäynti. Sotatuomari piti se oikeudenkäyntiä. Se kuului siihen sotilasvaltapiirin alaisuuteen kaikki. Joo. Eli rauhan ajasta. Niin. No silloinhan me oltiin tuota evakkona tuota, niin se evakkoreissu oli silloin välirahaaikaa. Tämä loppui, niin silloinhan sitä lähetti. Silloin se jäi venäläisille se koko Karjala, niin tuota me jouduttiin lähettöön pois. Ja silloin mentiin se reissu tuota, että mitä mä sanon. Että kun lähdettiin sieltä Karvalasta, niin Uukuniemi, sitten tuli Kesälahti, sitten tuli Savonlinna, sitten tuli Kangasniemi, sitten tuli Jyväskylä, sitten tuli tuota Liminka, sitten Rannankylä koulun Liminkassa. Sitten siellä oltiin muutama, oltiin kyllä joku puoli vuotta yli. Sitten mentiin sinne Pateenlaan, Pateniemeen. Sinne sitten isä sai silloin työpaikan sinne. Ja sitten me oltiin siellä. Sitten tuota, niin alkoi tämä jatkosota. Se alkoi silloin 41. Joo. Joo, 41 oli. 42 vuotta. Sitten me mentiin 42 takaisin Sortavallaan. Niin, sinne Venäjä oli vallattu tuota, niin me päästiin sinne ja sitten mä niin lähetiksi sinne. 43 niin lähetiksi. Silloin voi ruokaa ollut, eikä ollut leipää mistä. Sitten kun mä menin lähetiksi, niin siellä oli sitten kaikki ruuat ja velit ja vehkeet. Armeijan huonetus. Mulla oli armeijan sotilaspuku ja kaikki. No mä silloin kun Karjalaan palasin, niin silloin se oli jotakin 41. No sitä evakureissa oli sitä aikaisempaa. Niin. Sitten toisin kerran, kun ne valtas takaisin sen Sortavalle ja Karjalaan takaisin, silloinhan me päästiin sinne takaisin. Ja sitten sieltä jouduttiin lähteä, sitten kun oli uudestaan rauha, niin sitten lähdettiin uudestaan reissuun. Joo. Ja näin siinä kun tuli uudestaan rauha, niin me oltiin Sortavallassa, esikunta oli Sortavallassa, niin ne evakoi meidät junalla tuonne Hammaslahteen ja sieltä ne sitten palautti mut siviiliin. Ja sieltä mä sitten tulin tänne Jyväskylään. Se on sitten se toinen reissu, se Jyväskylä. Jyväskylässä mä olin, olisikopa ollut vuotta Jyväskylässä, kun mä menin sinne Pateenlaata. Sitten siellä olin töissä 5 vuotta. Sitten taas tulin, kävin armeija ja sitten tulin takaisin tänne Jyväskylään ja sitten se oli se, mitä reissulla ollaan vieläkin.